No niin, se on sitten jälleen kerran Zoikki täällä ja pitkästä aikaa ollaan jälkiselostuksien parissa ja niin kuin te tiedätte, mä en ole näissä kovinkaan hyvä, älkää siitä valittako. Mä nyt koitan keksiä aiheet, koska mulla ei yleensä mitään semmoisia aiheita ole, joten ihan tämmöisistä YouTube-asioista mä höpöttelen. Eli vähän niinku semmonen päivitysvideo taas tulossa. Eli tossa en nyt keksinyt mitään muuta kuin tämän, ihan vaan sen takia, koska mulla ei ole nyt mitään semmoista peliä taas sitten, että mistä että tarvitsisi vähän niinku feedbackia yhteisöltä, että mitä te niinku haluaisitte sitten niinku katsoa sitten minulta ja eli GTA IV jäi nyt vähän silleen pimentoon, mutta mä sitä kyllä jatkan ihan vaan, jos te haluatte. Ja sitten mä ajattelin niinku sitäkin, että jos te haluatte niinku just näitä siis kun mä oon yleensä, en oo kovin hyvä kommentari ollut, johtuu siitäkin, että mulla ei ole paljon aiheita ollut sillään. Mutta että jos vain jollain niinku aiheita, niin mä voisin kyllä ihan mielelläni ottaa vastaan ja tehdä niistä kommentteja. Niinku, jättäkää niinku, siis, mä en nyt tarkoita mitään semmoista koulukäyntikommentteja tai tämmöstä niinku, jotain semmoista vähän uniikimpaa, eli niinku tyyliin, että mitä mä teen niinku vapaa-ajalla tyyliin, älkää kysykö sitä, mä en tee mitään järkevää. Mutta niinku jotain tämmösiä niinku, että tyyliin, jos te haluatte tietää mitä, niinku mun mielipiteen vaikka peleistä tai jotain semmoista, että mitä mä oon koskaan pelannut ja mitä mä tuun pelaamaan tai silleen, niin että niinku, et, kun mä en tietenkään tee kaikista videoa, mistä mä pelaan, niin et, jos jotain kiinnostaa, niin voin kyllä siitäkin tehdä, mutta toi mielikuvitus on raina, että keksikää mitä ikinä tulee mieleen ja mä oon BO:ta pelannut sen verran, että sekin on osa syy siihen, että ei oo tullut noita videoita, koska yleensä mä en oo BO-videoita tehnyt paljon, ja sit kun zombie-sarja just loppui se kolmasosa, niin Transitia toivottiin, että sitä mä varmaan sitten ehkä joskus teen. Mutta en nyt ihan vielä, koska se zombi on vähän semmoista, että niinku sitä on jotenkin musta liian helppo tehdä, että kun 30 roundia pääsee aika iisisti, ja sit kun kumminkin kaikki, ihan kaikki ei kiinnosta se. Ja sit toi Tekkit ja Hacksless Mine, vähän semmonen, että niinku eka jakso kaikki on silleen, että Tekkit ja että ei mitään Hacksless Mine, ja sit tokas Hacksless Mine osas kaikki on silleen, että Hacksless Mine, ei mitään Tekkit enää, niin mä en, pistäkää kaikki mitä mä nyt tässä videossa kysyn, niin pistäkää vaan kommenttia tulemaan sieltä ja että omista mielipiteistänne, ja mä taas lueskelen niitä sitten iloisesti ja silleen. Ja Niin kuin mä tuossa alussa sanoin, mulla oli vähän niinku, en oikein tiennyt, että mistä peleistä tekis, niin nyt mä vähän niinku heitän pallon teille ja kysyn, että mitä peliä te haluaisitte niinku, että mä tekisin. Mä en nyt tarkoita niinku mitään semmoista, mä en aio aloittaa mitään Far Cry 3 Let's Playtä tyyli Assassin's Creed 3, vaan mä en puhu nyt semmosista peleistä kuin GTA IV sekoilua ja Minecraftia, koska ne on semmosia hiakkalaatikkopelejä, niin kuin ne onkin. Vaikka Far Cry onkin kyllä hiakkalaatikkopeli, mutta kyllä nyt niin kuin tajutin, että mä en halua niin kuin sitoutua semmoseseen sadanosa Let's Playhin. Että niin kuin mun kanava on niin kuin aika lai pelkästään tämmösiä niin kuin vähän vapaamman muotoista pelailua sillä. Mutta katsotaan, jos mä keksisin jonkun esimerkki tähän vielä, niin kuin että no siis Saints Row, se on niin vähän huono heitto, mutta silti siis jos mä se Saints Row tuot, niin jotenkin itselleni hanki, kaikki tietää miten, niin voin siitä kyllä tehdä videota, niin kuin että ja sit mulla on semmonen niin kuin vielä, että kiinnostaako teitä niin kuin tämmöset kaikki MTA Driftimontaa sit ja tämmöset, niin kuin että niitä mä yleensä kun niin kuin ei oo videoita ei niinku keksi mitään videoaiheita, niin aina tulee mieleen se, että vois kyllä tehdä niinku tommosen vaikka drifti montaasi tosta MTAsta tai mistä tekeikään, niin sit tulee niinku mieleen semmonen, että eiks se on vähän liian niinku, että mennään siitä, mistä aitaa matalin ja silleen, mutta en mä tiedä, että jos jotain kiinnostaa, niin pistäkää vaan sekin kommentteihin, niinku että kun mä nyt yritän panostaa siihen laatuun silleen, että ei nyt mitään semmosia, mitäs mulla olisi joskus tullut semmosia videoita, joku mini-edit. No niitä tuli just Black Ops 1
tuli yksi, mutta senkin piti tulla privaattina, että se oli vähän niin kuin vahinko, että se tuli sitten sinne YouTubeen. Mutta siis mä tarkoitan, että mä en tee enää mitään semmoisia 10 sekunnin mini-edittejä, niin kuin just kerran 2 kuukaudessa ehkä teen just vahingossa. Niin, että niin kuin yritän vaan silleen, että niin kuin, että se on musta vähän liian helppoa vaan niin kuin saada katsojia sille, että sä pistät 10 sekunnin videoa. Mut sit silti niin kuin, on sekin aika sille helppo laittaa joku 40 minuutin Minecraftia. Siinä vaan kestää niin kuin uploadat se YouTubeen, vaikka siinä, mut siis tarkoitan, että siinä on paljon työtä, kun sitä ei tarvitse muokata yhtään. Mutta joo, eli niin kuin sanoin, pistäkää sitä ehdotusta siitä, että niin kuin, mulla olisi tosi, mä en oikein tiedä, että mitä niin kuin, te niin kuin tykkäätte katsoa, että niin kuin, kun mun katsojat katsoo kaikesta Bäfästä, Kodista, Minecraftista, GTAhan kaikkea, niin mä en niin oikein tiedä, että niin oikeasti tykkäätte sitä kaikesta, vai onko siellä niitä, jotka haluaisi jotain muuta kuin jotain, no siis te nyt tiedätte Hacksaw's Mine ja Tekkit, sitä kyllä tulee, koska siis se on sen verran suosittu, mä tiedän, että sitä katsotaan, melkein kaikki niin kuin katsoo sitä. Tietenkin aina joukossa niitä, jotka ei tykkää, mutta sitten taas niin kuin, mä oon aina sanonut, että mä pyrin niin kuin monipuolisuuteen, että niin kuin, että olisi kaikille jotakin. Ja jos on kaikille jotakin, niin silloin niin kuin, saa yleisesti ihan hyvin katsojia silleen, että ja sitten niin kuin, että jos on kanava, joka laittaa GTA tai pistää Minecraftia, ja aina kun sieltä tulee uusi video ja sä katsot, että joo, että se on Minecraftia, mä tykkään GTAs, mutta silti sä voit tykästyä sen Minecraftiinkin jossain vaiheessa silleen. Että niinku löytää uusia semmosia. Mut et mä niinku oon ajatellut niinku ihan harkinnut vaan, että niinku jos tekis alkais niinku ryhmittelee noita videoita vähän silleen, että niinku tiettyyn viikonpäivin tulisi jotain, että niinku että tietäisitte sitten, mitä odottaa, mut sitä mä nyt katon vielä, koska sit aina jos ei pysty tekemään jotain videoa, niin sit se koko aikataulusysteemi menee ihan sekaisin. Ja sille. Ja sitten kun mietin tossa, että mitä niinku kommentaria tekis tai jälkiselostus, mikä tää nyt onkaan, niin tuli niinku semmonen mieleen, että niinku pitäis kertoa itsestään tai silleen, niinku jotkut ehdottelee, että niinku voisitte semmoset kertoa itsestään tai silleen, niin mut silti mä veikkaan, että jos te katsotte mun kaikki videot, niin kyllä teillä aika niinku selväksi tulee niinku kaikki nää. Mutta nähtävästi me voitettiin tää peli ja tämä meni nyt itse asiassa vähän liian yliajallekin, mutta hyvä niin, kun kerrankin tapahtuu silleen, ja hyvää jatkoa vaan kaikille, ja tosiaan, kelatkaa vaikka videota uudestaan, jos ette muista, mihin kaikkea piti kommentoida, ja se on moro.